Äijä puhuu. Mitä järkeä? Mikä keski? Näyttää syltä. Täällä tänään Sarkkisen Jesse ja Aleksi Rantama Mikä Keissi -podcastin parissa ja paljon pyydetty vieras Gogi, ex-yleläinen. Ex-yleläinen, kyllä. Tietysti, siis se, niin kun, miltä se tuntui, kun se ylesiru otettiin tuolta niskasta pois, tiedätkö se, mikä räjähtää, jos sä sanot jotain väärää? Siis mä vähän niin kuin... Jos sulla on mielipide, joka ei ole oikein. Kyllä, kyllä. Mädättäjä siru. Joo, siis no ei, jos sanot ei, mitään ei, muuta kuin vihervasemmistolaisia arvoja, niin siru räjähtää. Te ootte Ylellä duunissa, mitä te jatkat selitätte kohta, siru räjähtää teillä saakeli. Niin. Itsehän aion äänestää. Pouu! Se tuntui sieltä, kun laittaisi takas Matrixiin siihen ihanaan maailmaan. Niin, wow, täällä on muuta kyllä. Back to the Matrix. Mut joo, meillä on tänään harvinainen jakso. Meillä on freestyle. Otettiin tällainen kulma, että lähdetään ihan ilman aihetta. Onko sulla kokemusta freestylista ylipäätään? Mä vihaan freestylia. Freestyle, mutta joo. Hei. Siis tiedätkö, kun aina jossain kotibileissä on joko siellä on se pelle, joka rupeaa rämpyttää akustista kitaraa, tai sitten siellä on se joku äijä niinku, joo, kuunnatkaa. Uusi biisi, let's go. Joo, ei edes ole mikä biisi, vaan silloin vähän niinku jurriin, tiedätkö, päässä, niin sitten sen tekee mieli vetää vähän rimpsuu daameelleen. Sitten siellä on jotkut niinku keski-ikäiset, tekee tietysti tälleen. Ei, mä oon tässä räppäämässä. No pakko tarttua tohon oikeesti akustista kitaraa soittavat. Onks teillä biisitoiveita? Wonderwall, se on aina Wonderwall. On jo, mut soitetaan tää Wonderwall niin. Nyt tästä sitten. Niin on. Siis mun toive on se, että sä lyöt toi kitaran vitun kovaa seinää. Onko, siis... Ja lait Avicii soimaan. Onko, siis, mulla on nyt kysymys. Mulla on kysymys. Olenko mä niinku kateellinen tässä? Olet. Mun mielestäni tuo vitun kringeä soitellaan jotain akustista kitaraa. Siis mä oon aina toivonut, että osaispa soittaa instrumentteja. Mä osaan soittaa mitään instrumentteja. Mut silti se on niinku aika ja paikka. Ja mun mielestä kun on juhlat, niin... Mä en tiedä, sit se pitää olla jotkut sellaiset rantajuhlat, joku notski tai tiedätkö, joku sellainen niin kuin laid back fiilis ja sit joku ottaa skitan ja silti se on vähän pelle. Ei tää ei ollut Yleisradion virallinen kanta, koska Koki ei ole enää Ylellä. En oo. Mä lopetin tosiaan siis siinä lafkassa nyt 7 vuoden jälkeen, mutta en oo lopettanut silleen, että ovet paukkuen vaan, koska niin hyvä lafka kyseessä, niin kyllä yhä teen siis sisältöä, teen Ylelle mielelläänkin. Onko sulla vielä se siru? Jäikö se sinne? Niin toi kuulosti vähän sirupuhelta. On. Ei, mutta oikeasti. Mä avasin tavallaan ovet kaikille muulle, että katsotaan mitä muuta voi tehdä. Pääsee myös kaupallisesti huoraamaan niin sanotusti tuolla. Oot sä nyt siis yrittäjä vai? Mä oon nyt yrittäjä. Mikä sun firman nimi on? Mä sanon... Mulla ei vielä ole sitä firman nimeä, mä oon pakko sanoa. Mä sanon tän vinkin kaikille, jotka perustaa osakeyhtiön esimerkiksi. Ja jos sä oot julkisuuden henkilö tai millään tavalla tunnettu. Ei omaa nimeä. Älä laita sitä sun omalla nimellä. Laita joku sellainen nimi, mitä kukaan ei ikin etsisi, tiedätkö? Joku ihan random. Ja toinen, älä laita sun puhelinnumeroa siihen, kun sä perustat sen firman. Sä saat 1 000 000 soittoa joltain tyhjän toimittajilta, jotka myy sulle kaiken näköistä fucking kamaa. Niin. Plus sun puhelinnumero näkyy yritystiedoissa. Niin. Siis. Kyllä, näin mä oon kuullut myös. Älä tee sitä virhettä. Mä tein sen. Eli tavallaan eikö siinä kannattaisi laittaa kirjanpitäjän niin kuin yhteystiedot, jos se on kirjanpitäjä, niin sitten ne ottaa niin kuin sinne. Jos tarvii, mutta niin. En mä ikinä ole tarvinnut mitään. No mutta minkä puhelinnumeron sitten laitat siihen? Ei mitään. Voiko se jättää tyhjäksi? Okay. Siis miksi sä haluaisit kuulla jonkun pullan oikeasti niin kuin tun tärkeitä mielipiteitä niin kuin siitä, miten sun firmaas pitäisi? Tai niin kuin, jos sä laitat sun puhelinnumeron, niin mitä sä voit hyötyä siitä? Kato, kun sinne ne alkaa soittaa kaikki yrityslainaa ja tällaisia alkaa hirveästi tulla, että hei, nyt sä saat 300 000 yrityslainaa, klikkaa tätä. Haluut sä, että sun firman tiedot menee joka ikiseen tällaiseen järjestelmään, hyödyttää sua, ihmiset, jotka etsii sit tällaisia palveluja, löytää sun firman, maksaa vaan 799 euroa vuodessa tällainen palvelu, tiedätkö? Ne yrittää myydä kaiken näköistä käärmeöljyä sulle, tiedätkö siellä. No. Niin se on tosi... Ja sit se on hauska, se alkaa se puhelu. Oon mäkin saanut, kun mulla on ollut toiminimi. Niin tulee alkaa silleen, no hei Ritva, täällä yritys jostain bla bla blaasta. Ja mites sitten, onko yrittäjä itse puhelimessa? Sitten vaan Sitten okei, no mut mikäs teidän, meillä olisi niin hyvä joku palvelulaina. Ja voi, että kaunis sää ulkona. Sitten mä oon silleen, hei sori, jos te myytte mitään, niin mua ei kiinnosta, mä jatkan hommia. Selvä, hei. Sinne niinku muuttuu saman tien. Niin kuin, aha, no niin, haistakaa vittu. Heippa.
Aa, no kiitti. Kiitti. Tää on nyt siis, tää ei oo edes aasin sieltä. Aasi ui siitä joen yli. Noniin, osaako aasit uida? Mutta mun on pakko. Mikä se on se eläin, mikä uppoaa, koska niiden, ne he niinku... Joku juttu, että niiltä menee perseestä vesi sisään. Mä vaan kuullut tossa, vaan perseestä menee. Eikö se ole joku eläin? Mä googlaan tän nyt. Mut kerro vaan. Se on joku lammas. Onko se lammas, joka ei saa uida, koska se menee peräreijästä? Sen sphinkteri on jotenkin löysä. Mä voisin kuvitella, että lampaat ei osaa uida sen takia, kun se niin kuin villat, tiedättekö, painaa varmaan märkänä aika paljon. No ei voi olla toi syy. Ei voi whatever. Olla toi syy. Se, mihin mä olin tässä menossa, oli se, että me kaikki olen tässä jonkinasteisia, minä nyt tietysti isoin julkis, mutta totta kai. jonkinasteisia julkisuuden henkilöitä, niin meille tulee, tai ainakin minulle, tulee tonne DM:iin kaiken näköistä viestiä. Niin mä haluaisin niistä muutaman sanan jauhaa. No kertokaa. Tuleeko teille niinku, no en tiedä tuleeko dickpikkejä, mutta tuleeko teille niinku sitä toiselta niinku sukupuolelta pikkejä? Silloin kun oli sinkku, niin silloin kyllä tuli. Nyt sä vaan sanot ton, että se joudut kuseen. Ihan kun ne tietäis, oot se sinkku vai et. Tai välittäis. Niin. En tiedä, johtuuko naamataulusta vai... Johtuuko naamataulusta vai hauviksen olemattomuudesta vai mistä, mutta mä oon saanut todella vähän alaston kuvia. Toisaalta mä en kyllä niinku pyydäkään alaston kuvia, mutta ja onkohan sillain käynyt kertaakaan, että joku olisi niinku pyytämättä, niinku, että mä avaan IGDM:n ja ensimmäinen viesti on kuva tussusta. Niin semmoista en ole kyllä varmaan nähnyt elämässäni. Anteeksi, kun käytät sanaa tussu. Tussu. Niin onko se teidän mielestä karvanen vai ei? Onko tussu karvanen ylipäätään? Niin siis se sana, mulla on aina siis Jessen ilme. Munkin mielestä se on aina karvanen. Se niinku viittaa niinku karvaseen vaginaan. Kyllä. Mä en ole kyllä ikinä ajatellut. Joku sanoo tussu, niin mulla tulee mieleen se, tiedätkö, kun piirrettiin aina kirjoihin niinku ala-asteelle. Kirkkovene, että siitä tulee ne viivat. Mulla tulee siitä vaan aina mieleen. Ja se mielikuva aiheuttaa sen. Niin, se... Mikä on teidän mielestä siis niinku karvanen miehen sukupuolielin tällainen solvaussana? Mä en ole kyllä tätä karvosuutta ajatellut niin, tässä. Kyrpä. Anteeksi, siis mä en tiedä. Anteeksi, saa sanoa tässä. Saa sanoa kyrpä. Mulkku. Muna on kaikki sellaisia kaljuja. Niin onkin. Niin on. Muna. Se on kalju. Ajeletteko te tuolta alakerrasta? Joo. Siistin. En mä kaljuksi, mutta kyllä mä siistin kanssa. Siis silloin kun jaksan, niin kyllä se on ihan niinku Kyllä se on pakko. Kolmen millin trimmerillä vedetään toi ympäristö tosta noin. Sitten niinku ball sacker. Mä vetelen samalla one bladeilla kuin naamankin. Ei paljon kiinnosta. Okay. Ja mä vedän kans one bladeilla, mutta siinä pitää olla tarkka. Mut tiedätkö mikä on hauska tuntuu? Se kun laitat sitä kermavaahtoa, sitä partavaahtoa. Sitä bosseihin. Se tuntuu kivalta kuohkealta. En ole ikinä laittanut. Etkö? Mä olen tätä tää on kuin freestylataan podcasti. Anteeksi. Siis mun mielestä tää on hauska keskustelu. Eikö se ole kivan tuntusta? Eikö se ole, Jesse? Pitääkö tätä testata? Pitää. Siis palleihin sitä. Joo, iso määrä. Joo, ja sit siinä on niinku, että jos sä teet sen suihkussa, niin sun pitää tehdä niin, että se suihku niinku suihkuttaa sun selkää. Lämmittää selkää. Eikä silleen, että se heti lähtee. Tiedätkö? Ja sä joudut vähän silleen niinku ole silleen etukenos tosta lantiosta, että se vesi ei tuu niinku pakaroitten välistä sitä pois. Niin no. Voisko mä käyttää One Bladea suihkussa? Voit. Mä oon aina käytä suihkussa One Bladea. Okei. Okay. Ei saa mitään sähköiskua siitä. Mä käytän aina. Mut sit jos mä käytän vaahtoa ja höylää, esim. Jos on One Bladeista akkulappu, niin sitten just se suihku, että se ei suoraan niinku... Just näin, se pitää pysyä se kermavaara siis. Ai niin, se me vähän hypättiin se yksi niinku juttu, mikä mä halusin noista DM:istä sanoa. Joo. Niin mä oon tullut kaapista ulos tämän alkoholismiasian kanssa. Kyllä, hieno video oli. Kiitos. Kansi mennä katsoa, jos ei joku sitä nähnyt, mutta... Joo, Aleksi Rantamaan kanavalta löytyy Olen alkoholisti video. Ihan niinku omastakin mielestä ihan legitti avautuminen. Ja pääsi useampaan suomalaiseen mediaankin huomioitavaksi. Mutta olen tästä sitten puhunut Instagramissa. Ja mä sain tähän liittyen, siis mun palaute on ollut...
todella hyvää. Siis suorastaan ihan mahtavaa. Ja mä oon jopa miettinyt sitä ja nauranut niinku muutamille mun kavereille, että mä saan ihan käsittämätöntä niinku selkään taputtelua ja preisausta siitä, että mä teen niinku mun pitäisikin tehdä. Mm. Niinku et, sehän on oletusarvo, että sä et tuu dokaa niinku siihen tahtiin, mitä mä tein. Mm. Niin jengi on sulla, että hyvä Aleksi, koko kansa hurraa, hieno niin homma, vaikka niinku mun kuuluisikin tehdä. Mutta niin ihan samalla tavalla, joka vuosi me hurrataan, kun tulee kevät ja kesä. Me tiedetään, että se tulee sieltä, se on se normi, että se tulee, mutta koska kun suomalainen rypee eka paskassa, niin normi ja tavallinen ja hyvä tuntuu niinku erittäin hyvältä. Jep. Niin säkin oot rypenyt paskassa ton alkoholismin kanssa. Jep. Niin tota, sen takia me arvostaa sitä, että se kesä sieltä sulle tuli nyt. Jep. Se oli pitkä talvi. Pitkälti, että tuossa on myös se, että tosi moni alkoholisti ei myönnä sitä ongelmaa, jatkaa sitä, ei pysty sanoa sitä ääneen, koska se hävettää niin paljon. Ja suomalainen alkoholikulttuuri on vähän sellaista, että se on häpeällistä se paljon se alkoholin käyttö tai se runsas alkoholin käyttö. Niin sit kun joku tulee, kenellä on paljon seuraajia, ketä katsotaan ylöspäin sen häpeän kanssa ja tässä se on, kattokaa mua. Niin. Niin sit on jengi on silleen damn. Niin et, ja nuori kundi vielä kaikille, ei ole silleen niinku. Ei ole 50 V, niin, että sä äijä, ketä on ryypännyt 20 niin vuotta. Niin. Tota, semmonen siis, multa kysytään yllättävän usein, että meneekö mulla ikinä tunteisiin, niinku, mikä? Niinku siis kommentit minusta. Esimerkiksi kumppanini ihmettelee kovasti sitä, että miten mä voin lukea ylilaudalta tapa itses viestejä ja naureskella niille. Mä en käsitä, miksi sä oot yhä ylilaudalla. Joo, siis mä mietin oikeasti joka päivä samaa. Guilty pleasure. Mä mietin joka päivä samaa, että mitä helvettiä mä teen ylilaudalla. Siellä on niin, käytän nyt vielä vitun tyhmää juttua. Mutta tota, mulla tosi harvoin menee tunteisiin niin kuin mitään, mitä mulle sanotaan tai mitä musta sanotaan. Mm. Koska mä oon ollut tällä alalla nyt yli 10 vuotta. Niin tota, siihen tottuu. Niin tota, mut tossa se, mulla meni tunteisiin tossa muutama päivä sitten. Liittyen tähän sun videoon? Liittyen semmoiseen DM-viestiin, minkä mä sain. Ja se oli niin simppeli. Ja sen, mä veikkaan, että sen ei ollut edes tarkoitus niin kuin olla kettuilu. Tai sen ei ollut tarkoitus mennä mulle tunteisiin. Mutta tota, postasin kuvan salilta ja siinä sitten kirjoitin, että alkoholismi on vaihtunut kuntosaliharrastukseen ja sokerittomiin monsterjuomiin ja käykää katsomassa videoja, tsemppii kaikille ja bla bla bla. Niin joku vastasi siihen mun tarinaan mun DM:issä, että kyllä aina yhden voi ottaa. Ja mä suutuin ihan vitusti. Mä olin se, et sä nyt kirjoita mulle tommosta paskaa. Ja siis mä kirjoitin, minä tein otan selville osoitteesi. Mä olin, no niin, Aleksi, älä vastaa mitään. Jätä niinku. Screen, siis, check. Niin. Siis kun se ei varmaan, siis se oli vaan tommonen letkautus, niin oli, eikä se kyllä tarkoittanut sille mitään, mutta mulla meni ihan, siis mulla meni niin ihan ei taju, että kun se on ongelma, niin se yksi on suuri ongelma. Joo, siis jos mä otan yhden, niin se on 1000. Niin. Kun mä otan yhden nyt, niin se on 1000. Niin. Mutta ei varmaankaan eihän niinku tajunnut sitä, miltä se, miten se suhun vaikutti se kommentti. Ei tietenkään, tuskin. Mä luulin, että se oli jopa sellainen niinku olalle taputus, niinku hää jätkäri, kun aina voi yhden, tiedätkö, yksi saunakalja. Ja, ei se, siis se mä veikkaan, että siinä ei ollut mitään niin niinku malicious intent. Just näin, mutta ei sunkaan reaktio väärin ole. Kyllä sä saat reagoida niinku suuresti, jos siltä tuntuu. Sille vituttaa. Niin. Ihmistä saa vituttaa. Se on ihan ok. Kyllä. Mutta joo, siis tämä oli hauska sellainen huomata, että niinku just, siis kaikki niinku, yllättävän usein musta puhutaan ylilaudalla. Ja se on muuten hauska huomio. Ja nyt tämän voitte, please klipatkaa tämä ylilaudalle, koska ainako musta keskustellaan ylilaudalla, niin siis silloin kun mä puhun itsestäni ylilaudalla vaan silloin, kun joku muu puhuu minusta. Niin, mutta jokaisessa Aleksi Rantamaata käsittelevässä langassa, niin sanotaan, että Aleksi on tehnyt tämän langan. Niin kuin, että
että mainostaakseen itseään. Noin. Ja sitten niinku siellä haukutaan mua sen takia, että mä mainostan itseäni, vaikka sen langan on tehnyt joku muu. Ja mä oon sillä, että tuohan on niinku... Älä vaan enää mene sinne. No ei, mun ei pitäisi niin. mennä sinne. Siis koska mitä vähemmän sä tiedät sen niinku... sisällöstä, mitä vähemmän sä tiedät sen sisällöstä, mitä siellä on, ja nämä catfish-laudat, niin sitä onnellisempi sä oot. Jos et sä tiedä, siis tieto lisää tuskaa. Fakta. Joo, ja siis kun se on... Siis jos jokin asia aiheuttaa sussa pahaa mieltä, niin lopeta sen asian niinku... Tekeminen, ajatteleminen. Niin. Tiedätkö, kun niinku 2011 vuodesta asti niin. siellä ollut, niin siitä on tosi vaikea päästä irti. Mutta toisaalta mä päästin irti keskarista, niin miksi mä vois päästä irti yliksestä? Mun on pakko sanoa, että mä jäin koukkuun, joka on ihan ihmeinen juttu, mutta Twitchissä oli näitä slotti-livejä. Joo, olen kattonut niin Joo. paljon. Ja oli semmoinen kuin Trainwreck, jenkki tällainen Joo, tiedän, tyyppi. Niin tota... Mä jäin niihin koukkuun, että aina kun se oli livenä, kun se veti vielä sellaisia niin kuin 60 tunnin, niin kuin ihan himmeit niin kuin niitä. Ja se oli ihan se on lopussa, ihan tiltissä. Ja mä jäin niihin silleen koukkuun, että jatkuvasti mulla oli se niin kuin läppäri päällä jossain, kun mä tein mitä tahansa. Ja mä jatkuvasti katoin sinne, nyt se pääsi bonusrundille siinä. Siis niin kuin niin tyhmää. Se oli hedelmäpelejä, tiedätkö, pelasi. Ja se jauhopaskas. No slotteja. Niin. Ja sitten kun se joutui lopettaa ne livet sen takia, koska Twitchi bännas slottiin livet. Jo niinku suurilla rahasummilla. Mm. Niin se onneksi niinku vierotti mut pois siitä, koska mä huomasin aika paljon, että mä saatoin vaan möllöttää tälleen ja katsoa vaan jotain hito hedelmäpeliäijää. Joo. Joka on niinku niin ajan hukkaa kuin voi olla. Siis mulla ei ollut Trainwrecksi, vaan Rostiin. Rostaini, joo. Se on se toinen. Se on se ruotsalainen äijä, joka asuu Maltalla. Joo, ja osaa jopa vähän suomeakin, niin se oli mulle semmoinen. Se oli ihan viihdyttävä. Mä siirryin jossain vaiheessa Trainiin siitä ajasta. Mutta just nää, siinä oli Rostiin ja niillähän tuli beefiä keskenään ja... Musta tuntuu, että kaikilla tulee biifiä, jotka on samalla alalla. Joo. Tai silleen, että jengin egot vaan kolisee. Niin. Tiedätkö, mitä meinaa? Tai siis... Niin. Onko sulla ikinä tullut? On monta kertaa. Kenenkaan? Viitsä sanoa. Ei. Ei, jos tää ei olisi yle. Siru räjähtää. Siis, joo, tän äijät tiiti tum jysähti. Jos ei olisi yle podcasti, voisi sanoa, mutta ei ole tullut viime vuosina... Koska mä en lähde biiffaa ihmisten kanssa. Mm. Jengil on tietty niin kuin mielipide musta, niin. vaikka jollain sisällöntuottajilta, jollain niin kuin vanhoilla frendeillä tai tällaisilla. Mutta mä en vaan reagoi. Joo. Mä en vaan reagoi millään tavalla, koska ei mua kiinnosta, mua ei vaan kiinnosta. Niin. Miten se sulla kun oli niitä biiffejä, niin miten se alkoi? Jostain kommentista, postauksesta. Joku kommentoi jotain sulle. Joo. Mutta tällainen biifimeininki ja tälleen näin, niin ei jotenkin, kun ei se hyödytä ketään. Niin. Tai silleen, että kun tollainen niin kuin, miten mä sanoisin sen? Miten mä sanoisin, että ihminen, joka on sua ylempänä tai paremmassa tilanteessa, ei ikin tule biiffaa sunkaan. Mm. Vaan pelkästään ne ihmiset, kenellä on asiat huonommin kuin sulla, niin jonkinlainen katkeruus ja kateus ja sellainen antaa niille sitä bensaa siihen, että niin ne jotenkin kokee, että sä oot niille jossain velassa tai jotain muuta, että sä ootko kohdellut niitä väärin. Tämä on niin outoa, kun mä oon niinku 36 ja mun niinku tällä alalla ja genreillä tai tällä, mitä mä teen, niin tuntuisi niinku ihan absurdilta, että joku lähtisi niinku biiffaa mun kanssa. Mä miettisin, niinku, mitä helvettiä, miksi? Niinku se olisi niin outoa. Mä ymmärrän, että se on räppis, se on osa sitä, niinku siitä on tullut vähän tällainen räppiskenen juttu ja sitten nuoret tekee sitä. Niin kuin sanoitkin, eikö se ole joku alle 25, että saattaa just, mutta eikö se ole, tekin olette jo, kuinka vanhoita olette? Mä oon 27, täytän 28 tänä vuonna. No niin, eikö se tunnu jo vähän oudolta, niin että joku alkaisi nyt biiffaa? Jos joku tulee biiffaa mulle, niin mä kysyn vaan, että jos me saadaan tästä rahaa molemmat, niin biiffataan, mutta jos me ei saada, niin mitä me tehdään? Niin kuin come on. Niin. Cloutti, kato. Tää siis mulla on biiffaamisesta hauska. Siis mentaalisaukeaikoinahan mä haistattelen kaikilla, mutta siitä on jo monta vuotta. Mutta sen jälkeen tällä Aleksi Rantamaa-aikakaudella, niin mulla on yksi semmoinen julkinen biiffi ollut erään koomikon kanssa. Oo. Ja koomikon. Twitterissä käytiin tätä. No jos oli julkinen, en muista edes mikä siinä oli aihe, mutta molemmat oltiin vähän niin kuin toistemme kurkuissa kiinni ja Sami Hedberg. En name droppaa kuka oli, mutta ei ilmasta klauttia tässä podcastissa. En name droppaa, mutta se oli hauska. Me oltiin ihan siis niinku haista sinä. Sit kun mä näen, niin mä katkasen sut saatana kakara. Ja siitä kului joku viikko.
niin tota, tää tyyppi tuli Ylen käytävällä vastaan. Mm. Ja tota, siis ootte ehkä nähnyt niitä videoita, missä kaksi koiraa haukkuu niinku semmosen niinku portin läpi joo, toiselle. Joo. Niinku, au, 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 au. Sitten se portti nostetaan siitä ja molemmat kattoo vaan sillä lailla. Meillä oli just semmonen hetki. Me, siis, niinku, me käveltiin toisemme vastaan, molemmat niinku kattoo koko sen ajan ja molemmilla semmonen. No. No, ehkä siis molemmat niinku kringetti itseään niin. Ja toistaan, niin. Niinku, että et tässä nyt ollaan kuitenkin aikuisia ihmisiä. Mm. Ja sit, tiedätkö mikä oli jännä? Tästä tuli mieleen. Siihen se jäi sitten. Joo. Siellä, mä kun olin siellä Venlan gaalassa ja mun edessä istui sitten, mä en voi myöskään name droppaa kukaan, mutta tällainen hyvin tunnettu suomalainen henkilö. Ja tää henkilö oli ehdolla yössä kategoriassa ja hän ei voittanut sitä kategoriapalkintoa. Ja sitten siinä tulee niitä mainoskatkoväliaikoja, missä ihmiset vaan small talkaa keskenään ja mitä. Sitten sillä oli sen kaveri vieressä. Niin se on niin kuin koko Suomi tuntee sen niin kuin niin tosi mukavana ihmisenä. Niin tämä ihminen rupesi ränttää sille sen avustajalle tai kaverille tai jollekin vaan, että kuinka paljon, kuinka niin kuin suunniltaan hän on siitä, että hän ei ole voittanut tätä palkintoa. Onko hän ikinä voittanut? On. Ja, tota, ja sitten se oli niinku ihan raivona, että nyt sen pitää jäädä istua tänne gaalaan loppuajaksi, kun hän ei ole muissa kategoriassa ehdolla. Että häntä niinku ketuttaa tämä asia niin paljon, että hän ei voittanut. Niinku aikuinen ihminen, se oli jotenkin ihan niinku silleen flipeissä. Ja sitten se oli vielä kaiken kukkuraksi sanoa, että ymmärrättekö te, että mä oon harjoitellut 7 tuntia mun puhetta. Että ymmärtääkö nämä ihmiset, että mä niinku tuhlasin 7 tuntia mun niinku arvokkaasta Kuulostaa henkilökohtaiselta ongelmalta, että niin, mä kuuntelin sitä, mä olin ihan silleen, niin kuin, mitä tää ihminen, tiedätkö, se selittää. Niin kuin ihan käsittämätön juttu, tiedätkö, niin kuin, joo, sä et voittanut yhtä palkintoa. Niin kun on aikuinen vauva, tiedätkö. Niin. Ja sit, tiedätkö, siellä after partyissa, niin se vaan jotain, tiedätkö, oli sen oman crewn kai mökötti. Ja siellä on kuitenkin, niin kuin, siellä on niin kuin etikettinen, tiedätkö, aina jos joku tulee ohi, jolloin se palkinto, kun niitä kannellaan käsissä, ettei niitä kehtaa jättää pöytään. Niin sit niin kuin onnitellaan näin, mutta ei tää ihminen onnitellut ketään. Se oli ihan, siis jotenkin se oli vaan sitä, se oli joo. Oh no, kringe! Siis mä en ole ikivoittanut yhtään mitään palkintoja ikinä koskaan. Ei niillä ole loput, niin kuin, siis mitä väliä. Mulla on aika paljonkin itse asiassa. Mä en ole ikinä voittanut yhtään palkintoa. Mä olin täysin 100% varma, että me voitetaan viime vuoden, en muista missä gaalassa se oli jossain. Kreatori vai? Joo, että me voitetaan vuoden podcast. Mutta sitten kun mä näin sen tuomariston ja mä katoin Aleksia ja mä katoin sitä tuomaristoa, mä olin tälleen, mä en edes mee tonne, koska me ei tulla voittaa. Ja en menny, ja menin. Ei voitettu. Niin. Mä menin ja tota, turpaan tuli. Minkä sä haluaisit voittaa, jos sä kaikista palkinnoista, niin kuin sellaiset realistiset palkinnoista? En nyt puhu niinku Oscar-gaala. Mulla ei ole mitään tiettyä palkintoa, mitä mä haluaisin voittaa, mutta mä koen, että tämä podcast on yksi niinku, tai tää on varmaan hienoin tuote, mitä on itse tullut tehtyä. Mm. Niin, että tästä saisi jonkun sellaisen tunnustuksen niin. Että hyvää työtä. Että hyvä, jatkakaa. Niin, sellainen joku vuoden podcast olisi todella kova, mutta mulle ei ole mitään silleen tavoitteita tolleen voittaa mitään palkintoa. Ja tällainen hauska juttu, olisin Venla-voittaja tällä hetkellä. Mua pyydettiin mukaan yhteen TV-sarjaan tuossa vuosia sitten, ja en päässyt mukaan, koska mulla oli päällekkäiset kuvaukset ulkomailla toiseen juttuun. Siinä sitten niitä päätöksiä mietiskelin, että kumpaa mä lähden messiin ja valitsin sitten ulkomaakeissin, koska kuulosti todella, todella siistiltä. Onko se tullut ulos jo? On vuosi. Mikä se oli? No, jos mä kerron sen ajankohdan, niin kaikki tajuu, aivan, mikä tämä juttu on. Siinä oli sitten sellainen juttu, että sinne otettiin sitten sellainen varatyyppi siihen TV-sarjaan, joka oli mulle niinku varalla. Mm. Ja kuinka se ollakaan, nämä voitti sitten Venlan siitä TV-sarjasta seuraavana vuonna. Niin. Kuusi. Mutta olisit ollut kilpailijana siinä? Joo. Niin, no mutta sitten tavallaan se on vähän eri, koska sitten sä... Se ei ole niinku henkilökohtainen. Niin se ei ole henkilökohtainen, niin tavallaan. Että olisin se hienompaa voittaa tässä podista, kun tämä on Jessen ja Aleksin. Mutta mä voisin sanoa, että mä olin tässä ohjelmassa. Niin, kyllä. Ja koska ne kaikki kilpailijat on siinä ohjelmassa niinku niin koko sen ohjelman ajan. Niin, joo, aivan kyllä. Niin. Olisi se nyt ollut aika siisti silleen, että hei. Että mä olisin nyt kuule voittaja tässä, mutta niin. Ei voi mitään. Mihin reaalityöihin te ette menisi, jos pyydetään? Temptation Island. Ja mihin haluaisitte mennä? Jos Selviytyjät. Okei. Entäs Aleksi? Tota,
Jos Suomessa tehtäisiin Amazing Race, se olisi sairas. Mä en usko, että se on nykyaikana enää niinku laillista. Se olisi sairas. Se olisi sairas. Mä menisin siihen. Siis, se olisi himmeä. Mä menisin siis siihen. Ihan niinku heittämällä en keksi niinku mitään formaattia, mihin en menisi. Menisit johonkin tollaisen rakkausrealityyn. Miks sen menis? Ensitreffit alttarilla. No, siinä mielessä, että olen parisuhteessa, niin en voisi mennä niinku alttarille kenenkään muun kanssa, mutta jos olisi siis kaiken maailman temppareihin ja muihin, jos siis nyt, siis jos siinä on rahaa kiinni, en mä nyt niinku ilmaiseksi mene siis edes paskalle. Mutta tiedätkö, mä kuulin huhuja, mä haluaisin kuulla hauska huhun. Ne yritti tehdä julkistempparia. Mä tiedän tämän jutun. Joo, ja no tää on huhu, mä en tiedä mitä sä oot kuullut. Mä oon kuullut, että yhdelle julkisparille ne erotti 200 tonnia. Tiedän tämän tapauksen. Joo, et ois mennyt siellä. Tiedän tämän tapauksen. Joo. Tiedän, kenellä ne tätä ehdotti. Mm. Taisi olla vielä isompi summa, mihin ne olisi suostunut, mutta sit tää julkispari sanoi, että tuplatkaa sen, niin me tullaan. Ja ei. Mut kyllä mä 200 kilosta lähtisin. Niin, jos koska sitä on 200 kiloa pöytään, niin. Pätäkkää. Meet vaan aikaisin nukkumaan ja se on siinä. That's it. Niin. Mutta tiedätkö mitä mä kuulin? No kuinka vaikeeta se on olla? Mitä kauan siellä ollaan? Kolme viikkoa. 200 tonnia jaettuun kahdelle tietenkin, 100 kiloa. Niin, se on niinku todella huonoa viihdettä, mutta mitä väliä 200 tonnia? No mitä siis mua kiinnostaa? Niin, ihan sama. Mut mä kerron teille myös tällaisen. Mun on pakko leimata tää hypoteettiseksi ja huhuksi tää juttu, koska muuten joku ihminen voisi tästä joutua ongelmiin. Joo. Tiedän aika montakin ihmistä, jotka on ollut temppareissa ja on ollut samassa koulussa muutaman tyypin kanssa, jotka on ollut temppareissa ja tätä kautta sitten on kuullut näitä juttuja sinkkuna. Näistä. Taisi olla sinkkuna. Joo. Ja on itse asiassa varattuna myös, mutta kumminkin se pääpointti oli se, että oli toinen tai kolmas kuvauspäivä ja jengi ei kato oikein sit alkanut lämpeä siihen juttuun, että ei kukaan halunnut ryyppää. Et jengi halusi vaan tiedä, että sä käyttäytyy, olla kunnolla. Niin tiedättekö te, mitä tämä Krevi sanoi? Mm. Jos te ette ala nyt dokaa, ja niinku sekoilee suoraan sanottuna off cameran ne sanoi, että jos te ette ala nyt dokaa ja sekoilee, niin mä aletaan heittää teet vittuu täältä. Että niinku sä lähdet ekaksi, osoitti kaveria, ja tää kaveri sit hirveästä paineesta vetikin hirveät kännit siellä seuraava päivä ja sekoili. Eikä. Ja tää äijä kertoo täysin hypoteettisesti. Ja tää henkilö kertoi tämän mulle, niin kuin tämän asian. Niin. Ja sille, että sille ei ollut mitään syytä valehdella siinä tilanteessa. Että niin kuin me keskusteltiin TV-ohjelmista, niin se kertoi, että tällainen juttu muuten, että painostettiin. Että jos et ala ryppää, jos tuossa olisi todistusaineisto ja toi pitäisi paikkansa, niin se on kyllä niin kuin aika nopea kansel. Siinä joutuisi jengi fakki. Niin, olisi. Siinä joutuisi jengi fakki. Joo, mutta kuulemma ollut useimmilla kausilla tällaista. Kuulemma. Tämähän on täysin hypoteettinen tilanne. Mutta sehän se on. Varsinkin kun on ollut niin kuin edellisillä kausilla, ne on nuoria, sitten niille annetaan viinaa, sitten ne on kännissä, sitten niille annetaan tällaista niin kuin houkutusta, tällaista sekoilua. No muutenkin, tiedätkö, ihminen on lapsi, kun se on 19. Niin mitä hittoa? Ei se voisi itselleen mitään. Tiedätkö, totta kai joku rupeaa väkisin työntää kieltä sun kurkkuun, niin sit mennään. Mm. Sit sä näet sen koston kierteen, kun sun kumppanille käy sama asia siellä toisen puolella, sit se lähtee siitä. Mm. Se on aika raju. Tunteella se on raju formaatti. Siis se perustuu siihen, että niin kuin ihminen reagoi tunteella. Niin. Ja että niin nuorilla ihmisillä ei ole vielä sellaista tunnesäätelytaitoa yhtä hyvin kuin vanhemmin. Ja sit mennään Krapulas mangrovepuistoon. Joka toinen päivä treffeille jonkin iton rannalle. Joo, mönkkäriajelulle. Paikalliseen tekee joku, tiedätkö, pina colada paikallisen siis varmikon kanssa. Siis temppareiden ne treffiosuudet on niin paska. Se on kovaa kamaa. Mangrovepuisto. Sinä aina kävelisi jossain metikös hetken. Miten te tapasitte? Voi sanoa, että jos olisin sinkku, niin tarpeeksi isosta summasta voisin lähteä mihin vaan formaattiin mukaan. No joo, siis totta kai, siis mä olen ihan huora. Mihin niin rahaa tänne, niin mä teen niin pistäkää, siis mitä vaan. Pistäkää tarpeeksi iso pinkka pöytään, niin kyllä mä tuun. Niin no, ei se ongelma. Niin, tarpeeksi iso pinkka on kyllä, niin kuin, että kaikillahan se summa on. Joo, ja vaikka siis sä et ois sinkku, niin tarpeeksi iso pinkka. Ei, mä sanon, että vaikka mä en oo sinkku, niin ei. Siis rehellisesti, jos temppareista tulisi 0,5 milliä, ja siinä olisi vaatimuksen, että pitää sekoilla tai dokata tai jotain muuta, niin no. Niin, mutta sitten kun ne sanoo, antaa olla 2 milliä. Ah, no. Niin. No. No. No joo, mutta siis, kirjoita se shekki, niin katsotaan sitten. Niin. En tiedä, 2, niin.
No 2 000 000. Juttelet sun daaminkaan vähän, että millainen elämä teillä tulee 3 viikon päästä, kun teillä on 2 000 000 tilillä. Mä mietin näitä siltä kantilta, että korkki kun aukeisi tosta, niin se olisi enää kiinni. Se olisi meno. Se on 2 000 000 siitä, että kuolenko 10 vuoden päästä, niin se on vähän niin ja näin. Mun on pakko kyllä, toki kysyä teiltä tällainen juttu. Mä kuulin tämän yhdessä toisessa podcastissa, niin en ota tästä kredittiä, mutta mä yritän selittää tätä silleen fiksusti. Jos mä nyt tarjoisin teille molemmille niin kuin 1 000 000 euroa, niin... Teen sen, joo. Millainen, ei kun siis ihan vaan nyt tarjoisin 1 000 000 euroa, ihan ei tarvitse tehdä mitään. Millainen fiilis sulle tulisi? Olisit sä iloinen? Mä antaisin ihan ilman mitään. Koki, tossa on 1 000 000 euroa. Mä tiedän, mihin tää menee. Tää on hyvä. Siinä on aika monta ulottuvuutta kaikenlaista. Siinä on kaikki se, että me tuolle ihmiselle loppuelämän velkaa. Ei mitään. Joo. Mä vaan annan se 1 000 000 euroa. Vastikkeeton. Vastikkeeton 1 000 000 euroa. Mitä tunteita sä kävisit läpi? Sä olisit varmaan iloinen, eiks niin? No hämmentynyt. Mä olisin ihan hämmentynyt. Mutta siinä tulee niin monta eri asiaa, että koko elämän mä oon rakentanut niin kuin sitä omaa, tiedätkö, tilipussia pikkuhiljaa ja kaikki se. Ne olisi kaikki turha. Kaikki se tuntuisi niin. Se niin tuntuu, että yhtäkkiä joku tyyppi vaan tavallaan niin kuin antoi mulle sen, niin kuin ne koodit päästä peli läpi. Joku yksi peli läpi. Mut se raha on vain yksi peli. Sä haisit silleen, että wow. Eiks niin? Niin, joo. Että onnes kukkuloilla ja silleen, että mä voin nyt käytännössä niin kuin, mulla on ollut unelmis lähteä vaikka reissaa tonne, että mä voin nyt tehdä tän. Ei ole mitään niin kuin, että mä voin nyt tehdä nämä jutut. Eiks niin? No en mä osaa sanoa mitään. Mä en tiedä. Mulla olisi sekavat fiilikset. No mut kumminkin. Niin, tähän moni varmaan vastaisi, että niin kuin, että todellakin. Niin. Että ihan tosi hyvä fiilis. Joo. Niin mut sit jos mä sanoisin sulle, että no sä saat valita, että mä annan tämän 1 000 000 sulle, mutta sä et herää huomenna aamulla. Sä kuolet. Otat sä sen? Niin tietenkään. Et? Niin tietenkään. Eli se, että sä heräät huomenna aamulla on sulle tärkeämpää niin kuin se, että sä saat 1 000 000 euroa nyt. Eiks niin? Kyllä. Mä oon nähnyt tämän saman muuten. Miksi sä et herää joka aamu niin kuin se olisi 1 000 000 euron arvoinen se aamu? Kyllä. Miksi? Koska sä totut niihin aamuihin. Se tarvii tällaisen herätteen, että siihen taas niinku herää eri tavoin. Mutta ajattele tätä juttua. Ja pahimpia on. Joo, tiedätkö? No mut heräät sä Jesse joka aamu ihan kuin sulla olisi 1 000 000. En tietenkään. Niin. Mutta kun tätä keissiä rupeaa kelaa tolleen, niin sit sä oot, että tämä on totta. Niin. Että pitää olla oikeasti kiitollinen siitä, että mitä on. Kyllä. Mutta se on hankalaa. Se muistaa aina siinä vaiheessa, kun sitä ei ole. Että välissä on ihan hyvä menettää jotain, jotta sen taas niinku Mä sanon teille toisen tällaisen quotein. Noniin. Motivational Jesse. Onnellinen ihminen toivoo 100 asiaa. Sairas ihminen toivoo vain 1 asiaa. Kyllä. Gang. Noniin. Siinä oli. Tuo voi ottaa tatuointina. Hei, mun on pakko sanoa freestyle loppu ihan kohta, mun on pakko lähteä. Mun on tosi tärkeä. Toinen. Voiko olla tärkeämpää kuin mikä? Ei voi, mutta se on valitettavasti myös tärkeä. Mulla on vielä tällainen nopea story Intistä. Joo. Armeijasta. Joo. Oli Mikkelissä käymässä ja sitten Anoppi halusi näyttää vähän paikallista jotain varuskunta-aluetta. Mm-hmm. Ja en muista enää varuskunta-alueen nimeä, mutta kumminkin, niin hyppäsi sitten autoon ja Anoppi hyppäsi kyytiin ja että ajeleppa tossa ja joo, tuolla mie on käynyt syömässä ja tuolla on tollainen ravintola ja sitten heitettiin ympäri sellaisen niin kuin parkkiksen kautta, että saatiin auto käännetty. Oli lunta kaikkialla ihan helkkarista. Käännettiin auto ja oltiin sitten niin kuin hetki sellaisen varuskuntatalon edessä. Ja mä otin kuvan siitä talosta, että niin kuin oli siistinäköinen, valot osoitti siihen ja sellainen oikea spooki. Otin kuvan siitä ja postasin snappiin ihan ilman mitään ajattelematta, tietenkään, koska miksi. Ja ei ollut mitään aitoa, ei ollut mitään niin kuin tällaisia. Ajettiin ulos sieltä alueelta ja sitten 2 päivän päästä maanantai tulee ja mulle soitetaan tuntemattomasta numerosta. Halo Sarkkinen. Joo, täältä jotain maanpuolustusvoima, lälälää, viestintä vastaava tällainen kaveri. Ja että oot käynyt tällä rekisterinumerolla oleva auto, joka kuuluu sulle, on käynyt tällä alueella ajamassa tähän ja tähän kelloaikaan. Että milläs asialla oot ollut? Sitten mä olin, että ihan vaan kattomassa paikkaa. Jos on kielletty alue, että tässä on nyt tapahtunut tällainen keissi, että sä oot niin kuin nyt vähän vastuussa tästä jutusta. Ootko jotain käynyt niin kuin varastelemassa sieltä? Sitten mä olin vaan silleen, joo, että niin kuin, et,
onko tämä joku läppä tämä koko juttu, että niinku, mitä tässä tapahtuu. Niin. Ei mitään, sit mä selitin sen jutun vaan joo, niin kuin mä äsken kerroin. Ja sitten se vaan naurahti. Ahaa, okei, joo, hei, ei mitään hätää. Ja oliko sulla joku kuva jossain sosiaalisessa mediassa siitä, että sä oot käynyt täällä? Sitten mä olin vaan, että no oli, mutta eipä ole enää. Joo, että olisin pyytänyt sitten seuraavaksi, että otappa se alas. Että ei saa tällä alueella olla. Mm. Sitten mä olin, joo, okei. Ja sitten se jotain alkoi selittää. Siihen rakennetaan aidat ja portit ja tälleen, että siinä ei nyt vaan ole. Mitä vittu on kauhean kuumottelut? Ihan saada. Hirveä kuumotus. Mä olin vaan sydän hakkas sille, ei saatana, että nyt on tehty jotain. Mut kyllä. Melkoista. Kyllä tota seurataan. Tähän kuumotukseen hyvä päästä koki seuraaviin kyllä. Kiitos, sankaritöihin. Kiitos kun kutsuitte, mutta tälleen pikaisesti tänne näin heittäteen kanssa läppää. Oli hauskaa. Ehdottomasti. Näitä olisi voinut tehdä vaikka 5 jaksoa tästä. Kyllä, mä oon pahoillani, kun mä joudun tälleen häippää tässä näin. Ei mitään, hei. Sakeli. Ehkä vielä. Joskus näemme tässä studiossa uudelleen. Kyllä. Ehkä tiedän. Kyllä. No niin, hei, kiitos jatka. Kiitos. Kiitos. Mikä kes? Tervetuloa vaan tänne meidän ohjelman pariin. Bye bye.